Voi miten tarkka Herra on omissa suunnitelmissaan. On ihana kuulla. Siellä ja täällä. Hiljattain olimme jossakin kokouspaikalla ja sieltä tuli oikein iloinen veli rukoiltavaksi ja sanoi minulle, että Pirkka, että mulla on kiitosaihe. On ihana kuulla, kun joku tuli sanoa, että mulla on kiitosaihe. Mulla heti kuulkaa, että niin, että mitäs Herra on sulle tehnyt. Hän sanoi, että kuukausi sitten oli rukoiltavana ja hänellä oli silmissä sellainen... Mikäs se olikaan, joku lasiesnesteen sumentuma. Ja kun hän lähti sieltä, niin hän niin kuin tajusi, että hän näkee paremmin. Ja hänet sitten tutkittiin ja siellä ei ollutkaan enää sitä sumentumaa. Ja sitten hän kertoi, että hänellä oli semmoinen vaiva korvissa, että ne vähän äänteli turhaan. Eli ylimääräistä ääntelyä korvissa, tinnitys, vai mikä se onkaan nimeltään, te tiedätte oikein nimen. Ja hän sanoi, että hän huomasi, että hänen korvansa ovat auenneet. Kuulemaan Jeesuksen nimessä. Eikö se ole ihanaa? Halleluja! Herra haluaa vapauttaa ja parantaa ja ennen kaikkea haluaa vetää puoleen ja pelastaa. Amen. Rakas, sä et ole tullut turhaan tänne tänään. Herra on tuonut sut tänne tänään. Ja Herra on myöskin tuonut sut sinne television ääreen tänään. Kiitos Herra. Paavali opettaa täällä toisessa korintolaisten kirjassa 6. luvussa. Hänen työtovereinaan. Kenen? Jeesuksen työtovereina. Amen. Me myös kehoitamme teitä vastaanottamaan Jumalan armon niin, ettei se jää turhakseen. Ottakaa vastaan Jumalan armoa. Kun sä oot rakas kohdannut Jumalan armon, armahtavaisuuden. Voi miten vähän tällä maailmassa on sellaista mielenlaatua, että me armahdetaan toinen toista ja me annetaan anteeksi ja me myötä elätään toisen mukana. Vielä enemmän pitäisi olla semmoista armahtavaista mielenlaatua meillä, eikö vaan? Että me oikein nähtäisiin se toisen tilanne ja ehkäpä niin kuin Herra sanoi, että tehkää toisille niin kuin tahtoisitte, että teille tehdään. Että ajattelin, miten ihana maailma olisi, kun me kaikki ajateltaisiin näin aina, että mä ajattelen aina tuon toisen parasta. Niin kuin mä haluaisin, että sä ystävä tekisit minulle, niin mä sydämestäni tahdon tehdä sinulle. Ajattelin, miten paljon parempi maailma olisi, kun meillä olisi tämmöinen sydämen mielenlaatu. Amen. Sillä hän sanoo, otollisella ajalla minä olen sinua kuullut ja pelastuksen päivänä sinua auttanut. Otollisella ajalla minä olen sinua kuullut. Katso, nyt on otollinen aika. Katso, nyt on pelastuksen päivä. 3. jae sanoo täällä 6. luku 2. korintolaisten kirjeen luvussa näin. Me emme missään kohden anna aihetta pahennukseen. Amen. Kuuntelemme, mitä se jatkuu. Ettei virkaamme moitittaisi. Musta se on aivan valtavaa, kun me ennakkoon voitaisiin tuota, niin ennakoida niitä tilanteita, että vastustajalle ei tule aihetta meitä vastaan. Yeah. Että meitä ei missään tilanteessa vastustaja pystyisi moittimaan siinä tehtävässä ja palvelutyössä, mihin meitä on Jumala kutsunut. Ettei meidän virkaamme moitittaisi, vaan kaikessa me osoittaudumme Jumalan palvelijoiksi. Suuressa kärsivällisyydessä, vaivoissa, hädissä ja ahdistuksessa. Oi, kuuntele. Kaikissa suuressa kärsivällisyydessä, vaivoissa, hädissä ja ahdistuksissa. On monenkaltaista ahdistusta. Tämä maailmassa on paljon ahdistusta. On hätää ja semmoista vainoa. Ja me tarvitaan todella Jumalan antamaa kärsivällisyyttä ja Pyhän Hengen voimaa ja voitelua, että me kestetään kaikkea. Uskon, että aika ei millään tavalla helpotu. Mä uskon, että aika jo koko ajan, kun ajan ratas pyörii, niin mä uskon, että koko ajan tilanteet tulevat ehkäpä ahdistuneimmiksi, ehkäpä tukalammaksi. Meilläkin Suomessa. Me olemme mielellään siinä rauha, ei mitään hätää tilanteessa. Me mielellään otetaan tällaista sanomaakin vastaan. Mutta ollaanko me hereillä näissä tilanteissa? Mulla on Herra muutamia kertoja puhunut siitä, että meidän tulisi nyt olla valveilla ja seurata tilanteita täälläkin Suomessa. Että kaikki on niin itsestäänselvyyttä. Meillä voi koittaa sellaisetkin ahdistuksen ajat, joita ei ole koskaan aikaisemmin ollut.
sellaiset ahdistuksen ajat, että me joudumme todellakin ihan elantommeenkin eteen rukoilemaan. Mä monesti sanon, että suomalaisessa jääkaapissa ja kodissa on kuule niin paljon ruokaakin ensinnäkin, että ei sitä tarvi enää sanoa, että isä anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Kun se jo on siellä kaapissa ja ei meillä ole hätää, niin kuin elatuksen murheita ei ole paljon ollut. Mutta mä uskon, että näilläkin alueilla Suomessa tullaan vielä totisella mielellä rukoilemaan. Amen. Että Herra, sä annat meille joka päivässä elannon. Mitä maailmalla kuuluukaan. Sä kuuntelet uutisia, sä kuuntelet televisio uutisia, sä kuuntelet sanomia maailmalta. Ja hyvin harva niistä sanomista lupaa tulevaan kovinkaan hyviä näkymiä. Mutta tiedätkö mitä? Siis lohdutus on siinä ja toivo on siinä ja varmuus on siinä, että meillä ei ole mitään hätää. Jos sulla on varma luottamus Kristukseen Jeesukseen sydämessä, jos sä tiedät totisesti, kenen oma sä oot. Halleluja! Mä oon kuulkaa niin iloinen siitä, kun pienessä palvelutehtävässä ja työssä mä saan koko ajan nähdä, että Herra pitää omistansa huolen. Kun mulla tässä kävi auton kanssa köpölöstä ja siitä piti moottori hajalle, siis niin kuin hajalle. Miehet tietää, mitä on, kun autosta menee moottori hääle, ja kyllä naisetkin tietää. Sille ei ajeta yhtään metriä sen jälkeen. Ja mä olin 1,5 kuukautta ilman autoa ja mun auto oli korjattavana. Ja mä rukoiltiin, ystävät tiimi rukoili. Suomessa muutamat seurakunnat olin pyytänyt rukousta. Ja mä sanoinkin, että eihän mulla ole auto ollenkaan, että sehän on Herran auto. Eihän mä oon Herran palvelija täällä. Herran autohan se on ja Herran työkaluhan se on. Ja näin sitten Herra toimitti sen niin, että hän toimitti sitten joka ikisen euron siihen auton korjaamiseen. Hallelujaa! Kuule, isän pankista löytyi kuulkaa rahaa siihen, että mun auto kulkee tänä päivänä. Kuule, entistä ehommin mä sanon, että kuule, polle kulkee kuule, eikä yhtään kuule sylttää enää, vaan menee hyvin eteenpäin. Ja luotettavasti mennään taas tiimin kanssa eteenpäin sillä ja auto kulkee. Ja se kaikki tuli Herralta. Se kaikki tuli. Mun ensin pantiin sellaiseen tilanteeseen, että mä ajattelin, että miten tästä eteenpäin. Mä joutuin ahdinkoon. Mä ihan oikeasti ahdistuin. Mä ajattelin, että Herra, että miten ihmeellä mä vien nyt evankeliumia. Oulusta on aina lähettävä ja matkaa riittää. Miten ihmeellä mä vien evankeliumia. Mä en niinkään murehtinut siitä autosta, vaan mä murehdin siitä, että evankeliumin tehtävä mun kohdalla nyt kyllä jää paussille. Mutta ei. Mä oon sanonutkin, että mä sanoin koko ajan mieleen tuli sellainen ajatus, että voi, että nyt mä oon umpikujassa. Mutta sitten Herra antoi heti muistaa, ei, en ole umpikujassa, oon ahdingossa, mutta en umpikujassa. Sillä me olemme kyllä ahdingossa, mutta emme umpikujassa. Mikä on umpikuja? Se on pääsemätön. Siitä ei mennä mihinkään suuntaan enää. Hallelujaa. Me ei ole koskaan umpikujassa silloin, kun me ollaan Kristuksen Jeesuksen kanssa ja hänen omiaan. Voit luottaa hänen, aina voit luottaa hänen. Sana sanoo, että parempi on luottaa Jumalaan, kuin turvata ihmiseen. Ei turvata ihmiseen, vaan luotetaan Jumalaan. Jos sinulla on varmuus siitä, että Kristus on hyvä, että Herra on hyvä, niin sä voit luottaa Herraan. Hallelujaa. Ylistys Jumalalle. Vaan kaikessa me, Herra sanoo täällä, vaan kaikessa me osoittaudumme Jumalan palvelijoiksi suuressa kärsivällisyydessä, vaivoissa, hädissä, ahdistuksissa, ruoskittaessa, vankeudessa. Joko sinua on uskosi tähden ruoskittu? Ehkäpä ei Suomessa niinkään useasti meitä ruoskita. No, joskus saattaa joku uskon sisko tai vielä hengen ruoskalla vähän piiskata ja se on joskus meille tarpeen. Mutta että me jouduttaisiin ruumiillisesti kärsimään, niin sitä ei varmastikaan Suomessa kovinkaan paljon, jos juuri ollenkaan tapahtuu. Vankeudessa, meteleissä, vaivan näyssä, valvomisissa, paastoissa. Herra sanoo, että me ollaan kärsivällisiä näissä kaikissa. Amen. Puhtaudessa, niin. Uskovia odotetaan, että me vaelletaan myöskin puhtaudessa. Älköön mitään sellaista meidän keskuudessamme edes mainittako, joka ei ole Jumalan nimelle, Kristuksen Jeesuksen nimelle kunniaksi. Voi miten paljon, voi miten suuressa määrin uskovat eksyttävät ja eksyvät. Voi miten suuressa määrässä uskovat ei erotakaan oikeata väärästä. Ja se on muuten ihan totta. En tiedä, oletko sinä havainnut, että uskovat ei erota pimeyttä valkeudesta kaikissa tilanteissa.
Me voidaan palvoa kodessamme Baalin patsaita ja kumartaa niitä, eikä me edes eroteta, missä mennään. Mä en tiedä, oletko koskaan tullut ajatelleeksi, miten monessa suomalaisessa kodissa on myöskin sellainen tilanne, missä ollaan huomaamatta kumartamassa sellaista, joka ei ole Jumalan mieleen. Ja ollaan niin kuin tässä asiassa mukana. Ja mä tiedän, että tämä on alue, josta puhutaan tai ei puhuta. Mutta mä oon joutunut silloin tällöin tästä puhumaan täällä maassa, tässä Suomen maassa kiertäessäni. Ja se asia on mytologinen tämmöinen loitsu- ja taikuusperinne, joka tätä Suomen kansaa sitoo. Ja sinä varmasti tiedät, mikä tämän nimi on. Ikävä kyllä, suomalainen kansalliseepos. Sen nimi on Kalevala. Ja tiedätkö, että jos uskovat yhtäaikaisesti, kiinnittävät sydäntänsä johonkin tällaisen, pitävät sitä suuressa arvossa, suuremmassa kuin Herra, se on kauhistus Jumalalle. Monet ovat halunneet tehdä parannusta, sillä ei ole ollut tietoa. Jos sä haluat, ystävät, tietoa, niin katso, kun nyt on nykyisin joka puolella ne tietokoneet kotona. Niin nyt sä sitten pistät sinne tämän sanan sinne Googleen ja menet hiukan tutkimaan niitä sivuja, niin saat tietoa uskovana. Ei pitäisi olla mitään osuutta tämän asian kanssa. Siis Herra on mulle murheessa, Herra on murehtunut henkensä kautta mulle tätä asiaa. Että suomalaiset ei voi saada täydellistä siunausta, jos me omissa kodessamme suositaan, pidetään, kannetaan vaikka sitten koruina tai epoksina tai tauluina koristaa uskovan seiniä. Näin ei voi olla. Jeesuksen nimessä. Mä puhun kavalasta, järkyttävästä, innoittavasta käärmeestä. Ja se käärme on todellinen käärme. Mä oikein haastan sua, rakas, niin ennen kuin tää vuosi on ihan kokonaan loppu, niin puhdistetaan kaikki kodit. Jeesuksen nimessä. Puhdistetaan kaikesta, tiedätkö, sellaisesta pois, jonka me tiedetään sen olevan Jumalalle kauhistus. Ja ehkäpä tulevana alkavana vuotena me voimme sydämestämme rukoilla niitä siunauksia, mitä me ollaan pyydetty palvelutyöhömme, pyydetty perhekuntaamme, pyydetty työyhteisöömme. Ja Jumala siunaa runsaasti, kun hän näkee, että astiat ovat puhtaat ja kuuliaiset. Amen. Tämä on laaja alue, mä en siitä enempää puhu, mutta tutki, rakas, omaa sydäntäsi. Tutki tätä sydämessäsi. Minä olen joutunut luopumaan kaikesta sellaisesta jo vuosia sitten. Herra alkoi puhumaan, että poista kodistasi kaikki sellainen, joka ei ole minun mieleeni, joka on minulle kauhistus. Ja minä jouduin poistamaan kodistani. Sieltä lähti tauluja ja lähti kaikenlaista, jotka liittyy tähän aiheeseen. Herra, armahtakoon meitä. Armahtakoon meitä Suomen kansana. Ei me voida odottaa Suomen kansallekaan valtavia herätyksen aaltoja. Seurakunnat rukoilee kaiken aikaa, että Herra, että anna uusi herätys tälle maalle. Ei me voida rukoilla, ellei me itse ole esimerkkeinä uskovina vaelluksessa. Jos meillä kuule kodessa on käärmeitä piilotettu tuohon nurkkaan ja tuohon nurkkaan, ja uskovat kulkee käärmeitä kaulassa, korvissa, ranteissa, joka puolella, ajattele tämä asia käärmeeksi, sillä niin minä ainakin sen ajattelen. Ja tiedän, että tämä on asia, missä uskovien pitäisi yhdestä sydämestä rukoilla, koska me olemme nyt sellaisen vastustajan kanssa tekemisestä. Meidän täytyy yhdestä sydämestä tätä asiaa rukoilla Jeesuksen nimessä. Mä rukoilen tällä hetkellä, että sä ymmärrät, mistä minä puhun. Herra, armahtakoon meitä. Puhtaudessa, tiedossa, pitkämielisyydessä, ystävällisyydessä. Siis Herra sanoi, ettei missään kohden anneta aihetta pahennukseen, eikä meidän virkaamme moitittaisi siis. Tämä vielä jatkuu tämä lista. Totuuden sanassa, puhtaudessa, tiedossa, pitkämielisyydessä, ystävällisyydessä, pyhässä hengessä, vilpittömässä rakkaudessa. Totuuden sanassa, Jumalan voimassa, vanhurskauden sota-aseet oikeassa kädessä ja vasemmassa. Nyt on tullut aika, että Jumala odottaa ennen kaikkea puhtautta astioiltaan. Mä en usko, enkä tiedä, enkä ymmärrä, olisiko minä aikana tässä maassa Herra ottanut likaisia astioita käyttäänsä.
Musta tuntuu, että aina Jumalalla on ollut tämä sama, että hän haluaa puhdistaa astiansa, hän tahtoo pyhittää astiansa. Ja mikä meitä puhdistaa? Ensinnäkin aamen. Meidän täytyy mennä Jeesuksen veren puhdistavan lähteelle puhdistautumaan kaikesta syntielämästä. Meidän täytyy puhdistautua kaikesta syntielämästä. Rakas, jos et sä ole vielä saanut kohdata Jeesusta henkilökohtaisena, niin tiedätkö, että Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä? Jos et sä tiedä sitä vielä, muista, että Jeesuksen, Kristuksen veri on uniikki, aivan valtava aine, jotta toisenlaista ei olemassakaan maan päällä. Jeesuksen veren voima puhdistaa kaikesta synnistä. Meidän täytyy puhdistautua. Kyllä me voimme saippuoda itseämme ja pestä ja kehomme putsata ja olla puhtaita. Mutta se puhtaus, mikä Kristuksen edessä on, se tulee olla sisäistä puhtautta. Amen. Ja sitä ei voi kuule juuri harjalla eikä rasseli tukolla puhdistaa, eikä millään muullakaan, vaan siihen tarvitaan Kristuksen, Jeesuksen veren voima, puhdistava voima. Ja myöskin, tiedätkö mitä siihen ennen kaikkea tarvitaan? Sinun ja minun nöyrtymistä Jumalan väkevän käden alle, että hän meidät aikanansa sitten korottaisi. Halleluja. Me rukoillaan, lähetä isä työmiehen elopellalle. Lähetä Herra, sillä työtä on paljon, eloa on paljon ja työmiehen vähän. Mutta meidän pitää ruveta rukoilemaan myöskin sitä, että Herra, puhdista astiasi sinulle kelvolliseksi astiaksi. Jumalan henki kyllä puhuu ihmisille tänä päivänä. Hän puhuu mieluusti, hän antaa mieluusti lapsille ohjeita. Sanoo näin ja näin ja näin selkeällä suomen kielellä. Selkeällä kielellä hän puhuu, hän tuntee kaikki kielet maailmassa. Hän kehoittaa meitä, hän puhuu meille. Mutta mikä meitä estää? Sana sanoo, että teidän pahat tekonne tai teidän kättenne saastaisuus estää. Tiedätkö, jossakin tilanteessa olin rukoilemassa, olin kokouksessa ja hämmästyin sitä näkyä tai sanaa, minkä Herra mulle antoi. En muista, missä päin Suomea se oli. Herra sanoi minulle, että täällä on jollakin ihmisellä on kädet veressä, täällä on kädet veressä, ja mä hämmästyin sitä. Mä rupesin miettimään, että onko täällä joku niin kuin henkirikoksen tehnyt ihminen täällä paikalla. Mutta ei Herra puhunut ollenkaan sellaisesta. Vaan tiedätkö, mistä Herra puhui? Aborteista. Ja Herra näytti, että kädet on veressä. Tiedätkö, että kaikki ne pienet ovat eläviä sieluja taivaassa isän edessä? No, tutki tätä mielessä ja tutki tunnossasi. Ja Herra on aina armahtavainen ja laupias. Kaikissa tilanteissa. Aina. Kaikissa tilanteissa. Ei ole semmoista asiaa maan päällä. Ei ole, eikä ole koskaan tullutkaan, jossa Jeesuksen veri ei armahda ja anna anteeksi. Amen. Kaikissa tilanteissa. Mä hämmästyin sitä tapaa, miten Herra puhui sen minulle. Sinä iltana tuli useampi nainen esille sanomaan, Pirkko, rukoiletko? Minä tahtoisin kertoa, että minäkin olen näihin tilanteeseen elämäni aikana tullut. Ja sitten me rukoiltiin ja hän Herra edessä puhui siitä omalla suullaan. Amen. Amen. Jumalan voimassa, vanhurskauden sota-aseet oikeassa kädessä ja vasemmassa, kunniassa ja häpeässä. Pahassa maineessa ja hyvässä, villitsijöinä ja kuitenkin totta puhuvina. Pahassa maineessa ja hyvässä. Kyllähän me uskovat saadaan puhtainakin astioina, kun me kuljetaan täällä. Sinä kuljet ja minä kuljen, niin kyllähän me saadaan monenlaista. Monenlaista meitä kohtaan tulee, mutta me kestetään kaikki. Jos me tiedetään, kenen kanssa ja kenen työssä ja kenen palvelutyössä me kuljetaan, niin ei ole mitään hätää. Sillä Herra on meidän kanssamme kaikissa tilanteissa. Sä voit olla sellaisessa ahdingossa tänäkin päivänä ja sä ajattelet, että tästä ei ole ulospääsyä. Me ollaan varmasti kansakuntana ja suomalaisina rukoiltu ja huudettu ihan vasta Suomessa tapahtuneen järkyttävän tilanteen vuoksi. Me ollaan varmasti uskovat rukoiltu. Mitä me ollaan rukoiltu? Mä uskon, että sinäkin olet rukoillut, Herra, ole sä lohduttajana noissa kodeissa. Herra, ole sinä raivaamassa tietä tämänkin järkyttävän asian kautta ihmisten sydämeen. Kuka meistä voi kestää tällaista? Ei kukaan inhimillinen. Jumalan voimassa me kestetään. Ja minä ja sinä ollaan sitä varten, jotka ollaan saatu maistaa, kuinka Jeesus on hyvä, että me viedään ja kannetaan ja huudetaan niiden ihmisten puolesta, jolla ei ehkä ole rukousta, ei sana huulilla.
Ja kiitos Jumalalle, että hän antaa käskyn enkeleilleen sitten. Ja sieltä tulee sanansaattaja taivaallisista tuomaan ilosanomaa, joko sun kautta tai sille lumeen lähettää jonkun muun. Tai jopa niin, että Herra itse omassa persoonassaan puhuu ihmisille suoraan sydän maaperään. Ja sitä hän tekee. Herra, kiitos, että todella tänä päivänäkin vielä pyydämme, että Herra, sä näitä ihmisiä suurelta osan Suomen kansaa, jota kohtasi tämä järkyttävää. Koskettava järkyttävä teko, Herra, siellä koululla, niin me nyt pyydämme, Isä, tässä Jeesuksen nimessä vielä tiedä, ystävää, että Jumalalla on varmasti tarkoitusperä tätä sun murhettasi kohtaan. Hänellä on se tarkoitusperä, että hän puhuu sinulle, hän puhuu, muista, että ei ole sellaista tuskatilaa, ei sellaista ikävää ja tuskaa ja pelkotilaa, missä Herra ei voisi sinua auttaa. Käännä sydämesi ja käännä ajatuksesi ja mielesi mestarien puoleen. Herra haluaa auttaa sinua ja Herra haluaa vapauttaa sinut siitä valtavasta. Minä ymmärrän ja me kaikki ymmärrämme, että ikävä kestää pitkään. Ikävä kestää, ei sitä ikävästä. Ja Herra kultaa ne kaikki ihanat muistot. Mutta se, mikä tapahtunut on, sitä ei saa tekemättömäksi. Ja nyt me ei voida enää rukoilla heidän puolesta, jotka täältä ovat poistuneet. Mutta me voidaan rukoilla sinun puolesta, joka vielä täällä olet. Että Herra saisi sinua lohduttaa. Sana sanoi, että Jumala yksin on lohdutuksen Jumala. Ja se lohdutus, mikä tulee Jumalan pyhän hengen kautta sydämeen, niin sitä lohdutusta, sen kaltaista ei ole ihmisen sanoissa. Koska Jumala sinne sydämen maaperään lohduttaa itse oman henkensä kautta, Jumalan hengen kautta. Ja uskon, että tämän tapauksen kautta Suomessa ihmiset saa kohdata armahtavan ja rakastavan ja lohdutuksen Jumalan. Uskon ja tiedän sydämessäni, että näin tapahtuu ja tulee tapahtumaan. Mutta rukoillaan kuitenkin, että Herra tois esille pimeyden teot hyvissä ajoin meille, jotka rukoilemme, että nämä tulisi paljastetuksi, ettei samankaltaista tapahtuisi. Että Suomen nuoret saisi käydä kuitenkin kouluansa turvallisella mielellä. Että siellä ei pelon sekaisesti tarvitse sinne kouluun lähteä. Nyt kun joululomat loppuu ja koulut taas alkaa, niin että nuoret saisi mennä kouluun turvallisella mielellä. Jeesuksen nimessä rukoillaan joka ikisen Suomen kouluun taivaasta semmoiset vartija-enkelit, Herra, jota sä totisesti lähetät vartioitsemaan, Herra, sinne kouluihin, ettei mikään pahuuden voimaa pääse tunkeutumaan näiden nuorten opiskelua häiritsemään. Herra, me kiitetään siitä, että sä todella kuulet meidän rukoukset. Amen. Villitsijöinä ja kuitenkin totta puhuvina, tuntemattomina ja kuitenkin hyvin tunnettuina. Kuolemaisillamme ja katsomme elämme kuritettuina, emmekä kuitenkaan tapettuina. Murheellisina, mutta aina iloisina, köyhinä, mutta kuitenkin aina monia rikkaaksi tekevinä, mitään omistamatta, mutta kuitenkin omistaen kaiken. Hallelujaa. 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 Ymmärretäänkö, että meidän taivaallinen Isä on niin valtava ja suuri ja on armossaan rikas, mutta hän on myöskin rikas rikkaudessaan. Amen. Me olemme tässäkin ihmeessä tänä päivänä. Täällä TV7 tilassa. Tämähän on suurta ihmettä. Ja Jumalan rakkaudessa ja armossaan on kaiken tämän avannut. Tämä ei ole pientä asiaa, tämä on suurta asiaa. Ja suurta on se, että sinä rakas siellä kotona saat myöskin kohdata rikkaan ja rakkaan, rakastavan vapahtajan. Armahtavan Jeesuksen. Se on niin valtavaa. Se on niin valtavaa. Muista aina, että Jeesuksen veren voima on valtavampi voima kuin mikään maailmassa. Mä haluan julistaa sitä Jeesuksen veren puhdistavaa voimaa. Mä haluan julistaa sitä Jeesuksen ristin työtä Golgatalla. Ei hän jäänyt sinne ristille. Ei Jeesusta löydy ristiltä enää. Jeesus on kuolleista noussut valtavan suurin kuningasten kuningas, Herran Herra. Ei ole sen suurempaa kuningasta. Hän on taivaassa tällä hetkellä siellä Isän oikealla puolella. Ja ajatella, miten turvallista meillä täällä istuskelee. Ja sinulla siellä kotona, kun sä uskot sydämessäsi, että Jeesus siellä esirukoilee meidän puolesta. Ajattele, miten valtava esirukoilee. Kristus Herra, Isän oikealla puolella, lähietäisyydellä, puhuu Isälle meistä. Onko sen turvallisempaa? Ei totisesti.
Ei totisesti. Ei totisesti. Mä haluaisin puhua sinulle, että sä saat vapautua Jeesuksen nimessä kaikesta sielun ja mielen vankeudesta. Puhdistua Kristuksen Jeesuksen puhtauteen siihen Kristuksen Jeesuksen astiaksi. Ja nimenomaan puhdistautua kaikesta sellaisesta, mikä ehkä sinun tietämättäsikin sitoo sinua vielä pimeyden puolelle. Jeesuksen nimessä. Sana sanoo, että me tallaamme Jeesuksen Kristuksen nimessä, me tallaamme Jumalan nimessä käärmeen päitä tuohon. Ja näin me voidaan tehdä näinkin aikana uskovina Jeesuksen nimessä. Meillä on voima hänen nimeni veren kautta. Ja meillä on voima sanoa pimeydelle, vaikka se olisi kuinka suuri, vaikka se olisi kuinka kattava tässä maassa. Me voimme sanoa Jeesuksen Kristuksen nimessä. Sinun valtasi on kukistettu mun perheessä. Sun valtasi on kukistettu tässä työpaikassa. Sinun valtasi on kukistettu minun pojassani, minun tyttäressäni. Jeesuksen nimessä sinä joudut perääntymään. Sinä olet jo saanut murskatappion Golgatalla Jeesuksen ristintyössä, mutta Jeesus ei jäänyt sinne, hän nousi ylös. Halleluja. Eikä usko ole mikään kuule murheen ryyniä, eikä suru jo murhepuvussa koko ajan kuljeta, vaan usko on ilo. Se on ilo ja se on vapaus. Kristuksen Jeesuksen vapaus vallitkoon mun mielessä ja sun mielessä. Halleluja. Musta ihana se Raamatun paikka, ihan vanhasta liitosta, kun hän sanoo, että hän antaa iloa. Öljyä murheen sijaan. Iloöljyä. Antaako Herra sulle vaan murhetta murheen päälle? Läksyä läksyn päälle, käskyjä käskyjen päälle? En usko. Herra antaa iloöljyä murheen sijaan. Ja mitä vielä? Hallelujaa muillekin kuin Johannalle ylistyksen vaipan masentuneen hengen sijaan. Masentuneen hengen. Rakas Suomessa, minä ainakin pienellä paikalla esirukouspalvelijana näen, joka ikinen kerta tulee ihmiset, kun sanoo, että mä oon niin masentunut, mä oon niin ahdistunut, mä oon niin ahistaa, niin kuin kainuulainen sanoo. Ahistaa ja masentaa. Ja kun Herra sanoo, että hän tää ylistyksen vaipan masentuneen hengen sijaan, niin me saadaan vaihtaa se masentunut henki ylistykseen ja kiitokseen Jumala edessä. Ja on niin helppo yhtyä veljeni sanoihin, kiitetään, kiitetään terveydestä, kiitetään, että meillä ei ole ahdistusta eikä masennusta, koska kiitoksessa on valtava voima. Se on aivan voimavara, että pieni sana, kiitos, ja siinä on jo Jumala läsnä. Kiitos Jeesus, kiitos Herra, kiitos. Ja kun sä viljelet kiitosta aamusta alkaen kodissasi, se alkaa olemaan sun sisimmässäsi totta. Sä voit sanoa tällä hetkellä, että mulla ei ole aihetta kiitokseen. Kuule tyttö, mulla ei ole aihetta kiitokseen. No, monesti meillä on vaikeat tilanteet elämässä, mutta tiedätkö, kun me vain sanotaan kiitos Jeesus näistä vaikeista päivistä. Kiitos Jeesus, että sä oot saanut nämä mulle jostakin syystä. Kiitos Jeesus, että annat minun myöskin ymmärtää, että miksi minä olen näihin tilanteeseen joutunut. Ja kun me kiitetään, niin kohta alkaa tulla kiitosta. Kiitos Jeesus, että kiitos Jeesus, että sä kutsut mua. Kiitos Jeesus, että mä saan palvella sinua. Kiitos Jeesus, että mulla on perhe. Kiitos Jeesus, että annoit mulle sen miehen, jonka otit jo kotiin. Kiitos Herra, että mun tyttärenikin on sun kodissasi jo. On monia aiheita, joita me voidaan rukouksessa kääntää sanalla kiitos. Vaikka ne olisi murheen asioita, ne aloitetaan kiitoksella. Ei meidän vaivan näkö ole turha Herrassa. Mä uskon sen sydämestäni, että kun me uskovat olla esimerkkinä muille, niin meidän vaivan näkö ei ole turha Herrassa. Pannaan pois kaikki, mikä houkuttaa ja synti, joka niin helposti kietoo uskovan mieltä ja sydäntä. Laitetaan kaikki semmoinen pois elämästämme. Vaelletaan uskossa. Ei saa antautua kantamaan vierasta iästä yhdessä uskottomien kanssa. Sekin on Jumalan sana. Mieti tätä, mitä se voisi sun kohdallasi tarkoittaa. Mä ainakin uskon, että Jumala haluaa, että ei se sitä tarkoita, että sä et saa koskaan olla uskomattomien kanssa tekemisissä, etkä saa mitenkään saa heidän kanssa veljeillä. En usko. Mä uskon, että Jumala haluaa vie meidät sinne pimeyteen Jumalan valona viemään valkeutta pimeydessä olevien joukkoon. Mutta että me oltaisiin yhtä heidän kanssaan. Mä uskon, että Jumalalla ei ole se. Se ei ole Jumalan tahto. Vaan sinä, joka rukoilet tänä päivänä itsellesi uskovaa aviopuolisoa,
Niitä on niin paljon. Ja sä huokaat, että et jaksa ja voi voi ja eikö koskaan tähän vastata. Niin rukoile itsellesi, Herrat, mä rukoilen itselleni uskovaa aviopuolisoa. Erään kerran mä jouduin rukoilemaan jollekin ihmiselle jossakin päin Suomea. Uskova mies tuli rukoiltavaksi ja sanoi, että hän on rukoillut pitkään vaimoa itselleen. Mä jouduin rukoilemaan, että Herra pelasta hänen tuleva vaimonsa Jeesuksen nimessä. Se oli hölmö rukous minun mielestä, mutta niin piti rukoilla. Ja myöhemmin kuulen, että tämä veli oli mennytkin naimisiin. Ja sitten kun jututin, niin kuulin, että sä sisko oli tullut muutamia kuukausia aikaisemmin uskoon. Ja mun piti rukoilla, että Herra pelasta hänen tuleva vaimo Jeesuksen nimessä. Se on vaan ihmeellistä, miten pitää joskus rukoilla niin kummallisia asioita. Kiitos, Isä. Me voitaisiin oikeastaan Herran edessä antaa sellainen lupaus vielä, että me ei lueta mitään, niin kuin ihmiset vuoden lopussa lupailee kaikenlaista semmoisia höpö juttuja, eikä mitään taikuuden toimituksia pidetä omissa kodeissamme, ei katsota mitään tina-ukkoja, vaan kiitetään Herraa tämän sanan lupauksesta, jotka täyttyy meidän elämässä. Sillä täällä on niin valtava, tässä on niin valtava lupauksen kirja, kuule, että ei tarvitse mitään muuta lupauksia, edes uskova etsiä. Sieltä löytyy lupaukset sun elämään ja lupaukset mun elämään. Ja laitetaan Herra eteen tämä Raamatun sana ja sanotaan, että Herra, sua, että minun elämässäni voi sinun pyhän kirjasi lupaukset toteutua tulevina päivinä, tulevana vuotena ja mun perheessäni Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, että sinä vedät puoleeseen. Vielä on tänä päivänä otollinen päivä. Vielä on se päivä, jonka Herra on luonut. Ja me kiitetään, että vielä Suomessa monissa kodeissa ennen kuin tämä vuosi pyörähtää loppuun, niin saa vastaan ottaa rakkauden Kristukseen ja totuuden sinun sanasi, sinun totuuteesi. Jeesus, kiitos, että Jeesuksen veri puhdistaa vielä monet tämän vuoden aikana. Jeesuksen nimessä kiitos. Me iloitaan ja annetaan kunnia sinulle siitä, mitä sinä tulet tekemään. Ylistys ja kunnia sinun nimellesi kirkkaudeksi ja että kiitokseksi nyt ja aina ja iankaikkisesta iankaikkiseen. Amen.